Moi taas kaikille! Tänään täällä on Luxo ja tänään pelataan tämmöstä peliä kuin Human Flat. Mä olen pelannut tätä ennenkin. Mä oon aika hyvä tän niinkun speedrunnaan. Siis mä saan yhden tekin, millä mä pystyn niinkun kiipeämään tämmöstä Humans, they will run into every door they encounter. Vähän tälleen speedrun. En mä yrittänyt tosta. Vähän enemmän speedrun tyylisesti myöskin pelaan tätä. Mutta mä voisin vetää silleen, että mä läpäsen tällä kanavalla. They will push every button they see. Vitsi nää musiikin. Räittää mun aivot. Ole hiljempaa. Kiitos. Niin mä oon näyttänyt tässä sen takia, että mä pystyn tälleen yhden pitkän mapin, missä on veneitä ja sun muuta, niin mä en oo varma, että tää on nyt vaikea tekki kyllä. Katsotaan, että opiks mä se ei tos oikein onnistunut. Oho! Mä tein ton vahingossa yhdellä kädellä. Joo. Jee. Sitten tätä ei tarvitse mennä ovesta. Jos mä tästä hyppään tälleen, niin mun pitäis osua siihen planeen, mikä vie mut seuraavaan areaan. Ei mitään hemulia. Ehkä jossain mäpeissä tuo niin toimii, että se on tarpeeksi lähellä se ovi, että mun ei tarvi mennä tästä ovesta. Kiitos. Sitten mennään. Eli tää oli eka mappi, nyt tulee junamäppi mun mielestä. Ja siihenkin on yksi tekki, mikä näkyy Lakko X Herba-kanavalla, missä skipataan periaatteessa kokonaan tuo kohta. Käytetään sitä, kun sä hyppäät alas, niin sitä tekkiä, kun sä hyppäät alas, niin sä tuut niinku tuolta taivaasta, niin sä niinku sillä pystyt vähän niinku pääsee vähän korkeammin paikkoihin. Hyvä. Jes, mä en sano ennen kuin en nuole ennen kuin tipahtaa. Nyt mä pääsin tänne ylös. Jes. Ja tää oli pieni shortcutti kyllä. Mun ei tarvitse tehdä tätä junapuslaa tässä. Niin tuo varmaan mitä speedrunneerikin käyttää. Periaatteessa tää koko mappi näyttää tältä ylhäältä. Ja tää ei oo mikään niinkun ekan kerran playthrough, niin osaa ehkä vähän paremmin tätä peliä. Tätä pari kertaa pelannut, mutta en muista milloin viimeksi. Ja sen takia tätä ei oo pelattu, koska tätä on Nikosta ei käytä. Tää on mun Mine käyttäjä, missä mä se on Mine. Ja nyt kun käyttää sitä tekkiä, kuten huomaat, mä pääsen tässä vähän ylöspäin koko ajan. Mä pääsen tälleen seinän yli ilman, että mä teen kunnolla mitään. Joo! Mä kirjoin skippasin tää koko mapin. Jep! Mutta, eiku, tuo nappi. Joo, tää säätää. Joo, nyt mä muistan miten tää tosta. Tämä, laitetaan laatikko tonne. Mennään tähän. Painetaan tosta napista. Otetaan laatikko käteen. Sitten mennään tänne. Viedään. Miksi mä teen tätä normireittiä, kun mä haluan speedrunaa? Mä vähän speedrunaan tätä. Nää varmaan kohdat tulee nopeutettua aivan hemullisesti, kun mä yritän kiivetä. Mä uskon, että
tulen skippaamaan aika paljon tästä videosta, koska 3 katselua tällä striimillä. Hei mä teen video. Ja tossa näitte serkkutin, ettei tarvitse tehdä eli sä menet vaan siihen päälle, kiipeät. Ja tämä on tämä. Tää oli varmaan eka mappi, mistä tuli niinku kunnolla vaikeuksia. Kunnolla vaikeuksia, mä en saa eka hyppyä. Mä en tiedä yhtään kuin pitkältä videosta. Mä tiedän jo, että jos mä haluan päästä sen läpi, mutta sitä mä en ehkä käydä speedrun tekkiä, että mä haluan sen niin kun läpäistä ihan normisti, koska mä oon läpäissyt sen speedrun tekillä. Ja mä en tiedä oikein kaikkia pusleja siinä mapissa. Näissä vähän aikaisemmissa mapissa mä tiedän kaikki puslet jo niin kun ulkoa. Ja jos mietitte mitä nuo oranssimustat, niin ne on tommosia, jos mä näytän. Siinä alussa on niin ei, mutta mä uskon, että tää jossain tutorialista pelistä, niinku speedrun tutorial, niin on miten tehdä tämä tekki. Tää on yllättävän vaikeeta, mutta mä uskon, että siinä on parempikin tapa kiivetä. Mä striimaan samalla ja tallennan puhelimella samalla. Ja me ollaan pelattu nyt tasan 10 minuuttia. Se on yllättävän vähän. Silleen, jos miettii. Oplaa. Onko nää helppo hyppy? Siis normisti mä oon silleen, että kiva, että tähän on tehty vähän sörkyttäjä. Mikä tuolla on? Mä voin mennä näyttää mitä siellä on. Se on semmonen salari, mitä en ole varma, että mutta ehkä mä teen erikseen, vai onks tää sit se playthrough? Ehkä mä teen silleen, että vitsi tää on vaikea. Siis mitä tuolla kävi? Vitsi mä litistyn. Siis siellä vaan räjähti jotain. Siis se on varmaan se, kun sä näet sen ekaa kertaa, niin sä niin kun, et siellä olisi joku tai niin. Ja miksi sä halusit tän auki tästä, kun sä... No. Niin. Mennään kattoo se alue. Miksi mä menen tänne ylös? Ehkä mä en nyt vaan mene kattoo. Mä voin näyttää jollain toisella videolla sen jälkeen, kun tää peli on niinku läpi. Jollain salaisuuksia nyt siltä videolla, että mitä tuolla on ja miksi mä tulin tänne, kun mä mietin välillä, että pitäisikö mun kokeilla narureittiä, mikä on ehkä vähän vaikeampi, mutta ehkä vähän kiinnostavampi. Katso. Ei, joo, vaikeampi ihan varmasti. Niin että, koska mä uskon, että tää on laitettu vaan silleen, että kun tyypit speedrunaa, niin en usko, että ne menee normireittiin, vaan ne ottaa tän silleen, no niin, mennäänpä tällä narulla. Älä kompaa. Okay. Mä annan vaan itteni tippuu. Joo, ei se onnistunut. Enkä yritä uudestaan, koska taisi luoda checkpointti, että se resettaa se naru. Ja mä tiedän, että tuo on kyllä mahdollista. Siis sen pystyisi varmaan tehdä niin kuin ilman niin kuin ottamatta vauhtia, mutta tää on varmaan, mä uskon, että kuitenkin speedrunner menee tätä reittiä mieluummin. Koska tää on vähän nopeampi ehkä jopa. Ja, siis mä näen sen, että niin kun tästä pääsee.
Moi, täällä on editointilupsi ja mulla on vasta 9 minuuttia fuutokee tästä, tai 10 minuuttia fuutokee niinku editoituna. Eli voi olla, että se tulee tänään joskus, tai tänään milloin se tulee, ja toivottavasti tää saa paljon näyttökertoja. Joo, moi moi. Se on niin lähellä. Ota kiinni. Ei sitten. Miten tää pusle meni? Insane level rouletin. Mikä on silleen, että mä vaan mori keode siinä, mä rämpytän vaan sitä mikä se oli? Randomia koitaan päästä mahdollisimman pitkälle. No tossa kesti! Se on 7 minuuttia meni siitä, kun mä päästiin niinku tuolta. Okay. Mikä mäppi nyt on? Okay. Ehkä mä läpäisen tän mäpin. Ehkä tässä videossa. Ei! Okay, ei tuo heittäis paljon. Ja vähän skippasin. Hiop! Se pitäis tuo mut. Väärä puoli. Faa. Jos mä otan tosta kiinni. Mid-air. Onko se... Tämä siis tässä on jo 20 minuuttia editointi. Tää ei edes liiku. Ei tietenkään. Jop! Yes! Pääsin. Yes! Mutta tää siis... Mä en... Siis... Sen mä... Oho. Hei. Niin. Yes. Vaikka tää ei oo paljon, niin tää on jonkin verran shortcuttailua. En oo varma, et oliks tää edes mitenkään ihmeellinen shortcutti, mutta jotain tää kuitenkin on. Apua. Eikä mä mukaan vois ottaa tota laatikkoa tänne. Mitä? Onko? Mennään kattoo. Mitä täällä näyttää? Mahdollinen edes niin kuin Fai. Mitä? Anna mun ottaa se vipu. Mä tän näin. Eli mä menin väärään suuntaan. What? Mä voin vaan tehdä näin, tää on ihan helppo. Timu. Mä näin tänään joltain dubettajalta Teemu-mainoksen. Ja mä tarvin tämän. Sen mä muistan, että mä tarvin tämän. Pitämään tätä tällä vipua. Tälleen. Tässä on tuossa asennossa. En muista mitä se asettaa. Näin. Joo, se on näin. Näin on tästä vivusta. Se pysyy. Missä hemulissa mä oon? Sana...
En mä ehkä mä jätän tähän. Joo. Kiitos kun katsoit ja nähdään ensi videossa. Heippa! Tää munkkelikin sanoo heippa ja vetää pari backflippia.